No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu 007. Nyt mä teen tämmösen vlogityyppisen videon, ja tää video on, kuten otsikosta varmaan luitte, niin tää video on semmonen, missä mä kerron 10 asiaa itsestäni, mitä te ehkä ette tiennyt, ehkä tiedätte. Ja ei tässä mitään muuta, että toivottavasti pidätte tämmöstä videosta. Mä en tiedä yhtään, kuin hyvä video tästä tulee, mutta mä nyt tässä harjoittelen tämmöstä videoiden tekemistä. Ja jos tykkäätte tästä videosta, niin muistakaa, että tykkäys tähän videoon. Koitetaan saada 50 tykkäystä tähän videoon, ja kertokaa kommenteissa, että mitä mieltä olette tästä videosta, ja kertokaa, jos haluatte lisää tämmösiä vlogityyppisiä, ja voi antaa videoehdotuksia, että minkälaisia tämmösiä vlogia tai IRL-tyyppisiä videoita mä voisin tehdä. Mut joo, ei tässä mitään muuta, että eiköhän me mennä näiden asioiden pariin. Okei, eli tää eka kohta on periaatteessa kaksi asiaa, eli mun oikea nimi on Roope, ja sitten mä oon 17 vuotta. Ja mä täytän tänä vuonna 18, ja toivottavasti mä näytän teidän mielestä 17-vuotiaalle, tai kuulostan, mä veikkaan teen. Ja sitten mun oikein nimi on Roope, ja jos ette seuraa mun Instagramissa, niin seuratkaa mun Instagramissa, se on tässä näytöllä, että loistava totta, aika mainostaa mun Instagramia, että voitte käydä seuraa sen, siellä on pari kuvaa musta, kun mä tein samaa ilmettä koko ajan. Ei ole tarkoituksella, mutta mä vaan tein kuvissa aina samaa ilmettä. Mut joo, tää oli tää eka kohta. Okei, toka kohta, mä oon kaksonen, ja siis se tarkoittaa sitä, että mulla on kaksosisko, sen nimi on Sara, tai hänen nimensä Sara, en mä tiedä, mä en osaa puhua. Ja se, me ollaan synnytty samana päivänä, me ollaan kaksosia, me ollaan niin, että en mä tiedä, mä en osaa selittää sanaa kaksonen. Että kai te varmaan ymmärrätte, mitä kaksonen tarkoittaa. Eikä, me ei olla identtisiä, koska mä oon poika, Sara on tyttö, niin me ei olla identtisiä, koska joskus, kun me oltiin pieniä, niin sitten meidän, joku kysyi meidän iskeltä, että kun me ollaan kaksosia, niin ollaanko me identtisiä? Että jos on identtiset tyttö- ja poikakaksoset, se varmaan näyttäisi tosi kriipiltä. Mut joo, eli jos te niin joskus kuulette jollain videolla, kun mä puhuin Sarasta, niin se on mun kaksosisko. Niin, että joo. Okei, kolmas kohta, niin mä painan vähän. Eli viimeksi kun mä oon käynyt puntarilla, mä painan about 40-45 kiloa, mikä nyt ei ole 17-vuotiaille paljon, mutta mä syön normaalisti, että jotkut voi sanoa, että onko sulla anoreksia tai jotain, kun painat vähän. Ei, mulla ei ole anoreksia, se tarkoittaa jotain syömishäiriöä, tai että mä en, niin kuin, en söisi ollenkaan ja sitten vaan laihtuisi tai jotain tälleen. Mutta ei, mä syön normaalisti, mutta mä en vaan, niin kuin, mulla ei tule painoa yleensä hirveästi. Tässä vuosien varrella painoa on tullut jonkun verran, mutta ei sitä tule silleen paljon, mutta siitä tulee niin kuin, aina kun mä kasvan pituutta, niin sitä tulee sitten painoa aina jonkun verran. Ja kun puhuttiin tuossa pituudesta, niin kuin tuossa painojutussa, niin tämä numero 4 kohta on, että mä oon aika lyhyt. Mä oon 1,68 m, 1,69 m, mun mielestä viimeksi kun mä kävin jossain lääkärillä, niin mitattiin mun pituus. Eli mä en ole kovin pitkä, enkä paina kovin paljon, niin mä oon tosi pieni kokonen, mutta joo, meidän perheessä niin kuin mä oon meidän niin kuin lapsista pisin, ja sitten mä oon mun iskää niin kuin jonkun verran lyhyempi, en hirveästi lyhyempi, että meidän perhettä niin, kuin niin sanotusti ei ole pituudella pilattu, että meidän perhe on tosi niin kuin pienikokoinen. Okei, numero 5, ollaanko me numero 5:ssä toivottavasti, koska olisi aika nolla, jos mä sanoisin väärän numero. Okei, joo, eli jos ette tiennyt, niin mulla on korvakoru, tai mä käytän korvakoruja. Niin kuin, en ole vähän aikaa nyt käyttänyt, mutta aina joskus käytän. Ja mä hankin korvakorun silloin, kun mä olin neljäs luokalla. Jos et ole jyväskyläistä, niin nelkki kuulostaa todella oudolta. Jos Mikke katsoo tätä videoa, niin Mikke, nelkkiluokka. Okei, joo. Mutta niin, eli mä hankin, kun mä olin about 10 vuotta, mä hankin korvakorun. Koska mulla kysyttiin silleen, että haluaisi korvakoru, ja mä olin silleen, ok. Ja mulla hankittiin korvakoru, ja mä oon käyttänyt silloin korvakoruja aina vähän väliä. Joskus mä pidän niitä, joskus en. Ja mun lempikorvakoru, mikä mulla on semmonen ruuvikorvakoru. Ja mä nyt en tiedä, missä se on, mutta se on semmonen, mitä mä tykkään käyttää. Ja se on niinku puolikas ruuvi, ainakin siinä on niinku kaksi osaa, niin se on puolikas ruuvi. Niinku toinen puoli ruuvista on toinen osa, ja toinen puoli ruuvista on toinen osa. Ja sitten kun ne laittaa yhteen, tulee tuohon korva, niin sitten niistä muodostuu silleen, että se näyttää, että se olisi korvassa niinku ruuvi kiinni. Mikä on mun mielestä niinku kivan näköinen. Et mä tykkään siitä, mutta mä en tiedä, missä on, niin mun pitää varmaan ostaa semmonen niinku uusi semmoinen korvakoru. Okei, numero 6 kohta on, että mä tykkään kuunnella musiikkia. En mä tiedä, mä halusin pitää tän tässä, koska mä kuuntelen musiikkia aika paljon, ja jotka pelaa mun kannessa, niin tietää sen, että mä tykkään kuunnella musiikkia paljon, ja mä veikkaan niitä ärsyttää, kun mä lahoilaan jotain biisiä siellä. Ja, niin. Mä tykkään kuunnella musiikkia laulaa, mutta mä en osaa laulaa, niin
ei siinä silleen, että mä tykkään tehdä sitä, mutta mä en osaa laulaa. Tää Sara on ihan hyvä laulaa, että niinku, sitä voitte kuunnella, mutta mua ei. Mä niinku, itse tykkään myös niinku, räpeistä, että niinku, jos pitäisi miettiä artisteja, mistä mä tykkään, on tosi monta artistia tai bändiä, mistä mä tykkään, mutta mä nyt luettelen niinku, pari. Mä tykkään niinku, NF:stä, jotka tietää sen räppärin, että jotka tietää, niin nice. Ja sitten mä tykkään niinku, Shawn Mendesistä, Ed Sheeranista. Ed Sheeran on varmaan lempi niinku, lauleja, mitä mä nyt tässä niinku, kuuntelen. Ja sitten on niinku, Sam Smith. Ja vähän kaikkea. Mä niinku, aika monesta eri musiikkilaista tykkään, mutta niitä mä tykkään näistä niinku, hip-hop, pop-musiikista. Mut joo. Okei, kohta numero 7 on se, että mä oon harrastanut taitoluistelua, jääkiekkoa ja jalkapalloa. Taitoluistelua mä aloitin harjoittelemaan, kun mä olin joku 4, 5, 6. En mä muista, joku semmonen ikä. Ja sitten mä vaan silleen tykännyt siitä. Kaikki muut meidän perheen lapset niin kuin harrasti taitoluistelua, niin sitten mäkin menin. Mutta sitten mä en tykännyt siitä ja sitten mä menin jääkiekkoa harrastaa. Ja sitten jalkapalloakin niin kuin meidän perheessä on harrastettu, niin mä menin sitä harrastaa. Ja jalkapallo on niin kuin eniten, mitä mä oon harrastanut. Mä harrastin sitä about 9-10 vuotta, olisiko. Ja sitten mä lopetin tuossa vähän aikaa sen niin kuin seurajoukkueessa harrastamisen, koska ei ollut niin kuin aikaa eikä motivaatiota hirveän paljon. Ja jotkut varmaan miettii, että miksi sä menit jääkiekkoon pelaamaan. En mä tiedä, mä tykkään urheilla, mutta joskus on vaikeaa siinä jalkapallossa ja jääkiekossa se, niin kuin ärsyttävin puoli oli, kun mä oon niin pieni kokoinen, niin sitten kun muuttuu fyysisemmäksi ja fyysisemmäksi niin kuin iän myötä ne lajit, niin sitten se oli vähän vaikeampaa, mutta en tiedä, jalkapallo on vielä semmoinen, niin kuin mitä mä tykkään tehdä, ja sitä mä yritän niin kuin pelata niin kuin vapaa-ajalla, että joskus saattaa tulla ehkä jotain jalkapallovideoita, jos mä jaksan. Jääkiekkoa mä en ole hirveästi, mä en tiedä osaanko mä luistella enää, jääkiekkoa mä pelasin niin kuin pari vuotta, en mä tiedä kauan mä sitä. Ehkä jalkapallovideoita tulee, en lupaa mitään jääkiekkovideosta, koska mä en varmaan pysy luistimella enää pystyssä, kun en ole käynyt hirveän vähän aikaa luistelemassa. Okei, kohta 8, ja se on se, että mulle on tehty sydänleikkaus, ja se sydänleikkaus tehtiin mulle, kun mä olin vauva, eli mä en muista siitä niinku mitään, mutta mulla on niinku arpi tässä, niinku rinnan kokoinen niinku arpi melkein, ja sitten se menee tohon mahaan asti melkein, ja sitten mulla on jotain putkia arpia tuossa sivussa ja vähän kaikkea tällaista, niin mulle tehtiin se sen takia, koska mun sydämessä niin kuin joku väliseinä, joku seinä mun sydämestä puuttuu, semmoinen, niin sanotaan, että siinä oli reikä siinä sydämessä ja sitten jotkut sininen ja punainen veri sekoittui keskenään, niin sitten sinne laitettiin semmoinen paikka sinne, missä se reikä oli ja nyt se on niin kuin korjaantunut täysin. Ja mikä on hyvä, että mä pystyn niinku urheilemaan ja pystyn kaikkea, että se ei rajoita mua mitenkään. Että se on niinku tosi hyvä, että ne niinku lääkärit huomasi sen silloin tosi aikaisin. Että kiitti niille lääkäreille, jotka huomasi sen. Et mä muistin, että siinä oli joku tarina, mitä se huomattiin. Että ne vaan tsekkasi mun mielestä jotain juttuja, ja sitten vaan joku lääkäri vaan yhtäkkiä vaan, että tässä on jotain pielessä, niin sitten ne vaan huomasi sen. Että mikä oli aika nice. Ja tää arpi, mikä mulla on tässä niinku tästä niinku alaspäin, niin on ihan kiva, se on niinku tosi kiva. En mä tiedä, se on vaan niin kiva se arpi, että se on niinku osa mua, kuulostaa vähän kringeltä, mutta se on vaan niin kiva. Okei, kohta 9 on se, että mä pelkään korkeita paikkoja. Ja mä en silleen hirveemmin tajunnut, että mä en tykännyt korkeista paikoista pienenä, mutta mä en ole ikinä niinku tajunnut sitä kunnolla, paitsi silloin kun mä menin powerparkkiin jotain pari vuotta sitten. Ja mä menin powerparkissa semmoiseen, tiettekö te niitä, niinku missä istutaan ja sitten se vie sitten korkealle, se on semmoinen karuselli, mikä pyörii. Niin mä olin semmoisessa powerparkissa ja se ei ollut kovin kiva, koska sulla oli pelkkä niinku tanko siinä, niinku, mikä esti sua putoamasta. Ja se oli ihan saakelin korkealla ja en mä tiedä, mä olin niinku valmis niinku kuolemaan siinä. Silleen, että mä olin silleen, no niin, nyt tässä se on, kun oikeasti se oli niinku niin kuumottavaa. Ja aina jos mäkin nytten kiipeen jonnekin niinku epävakaalle jonnekin puurakennukseen tai joku semmonen niinku lintutorni vaikka, niin sekin on semmonen, mikä ottaa niinku mun jalkoihin tai jotain, että jos mä niinku jotenkin tiedän, että tästä voi tippua tai jotain tällaista, niin se niinku pelottaa mua tosi paljon. Okei, numero 10 on se, että mulla on ollut R-vika, eikä kun mä en pystynyt sanoa R, että joliko on se, että ne sanoin se R silleen niinku tolleen niinku kurkusta, mut mulla on ollut semmonen, että mä en pystynyt sanoa ollenkaan, mä sanoin L
niinku, jos mä sanon mun nimen Roope, mä sanoin Loope. Mä sanoin, moi, mun nimi on Loope. Ja mikä oli niinku tosi kiva, mutta sitten mä en tiedä mistä se, että en mun mielestä niinku mihinkään lääkärillä käyty harjoittelemaan tai missään puheterapeutilla. Mun mielestä mä vaan niinku, en mä muista, että jos Sanni katsoo tätä videoa, että miten mä oon R-vika korjannut, mutta mä, niinku, mä ite muistaisin jotenkin silleen, että mä ite vaan yritin niinku sanoa R. Ja sitten joskus, niinku, sit se vaan onnistui ja joskus vielä tota, käy silleen, että mä voin sanoa niinku, että mä unohan sanoa R, että R on vielä vähän semmonen outo sanoa, mutta nyt mä osaan sen sanoa vähän paremmin, kun mä olin pieni, että ei mitään, että moi, mä oon Loope. Mut joo, tää video oli tässä näin, että tää ei varmaan kovin pitkä video oo, mutta toivottavasti piditte, että kertokaa kommenteissa siis, että mitä te niinku tiesitte musta ja mitä ette, tai kertokaa vaan, että mä tiesin noin ja niin, että sitten voi tehdä päätöksiä, että se ei tiedä niitä muita. Mut joo, että jos piditte tästä videosta, niin muistakaa jättää tykkäys ja tilatkaa kanava, jos ette ole vielä. Ja niin, mutta ei mulla mitään muuta. Mä oon Kossu 007. Moro, loppureijäys.